Morjesta, morjesta. Moro, moro. Lähettiin Hytösen kanssa tällaista vanhaa myllyä ja voimalaa kuvailemaan. Ei muuta kuin katsotaan. Kenes kanssa sä juttelit tästä? Oliko se joku omistajan tuttu? Se oli joo, tän voimalan puolen veli. Joo. Tää on niinku kahden eri tuvun paikka. Saatiin lupa käydä, niin käydään myös tuolla puolella sitten. Siinä on toimiva voimala. Se tuottaa vielä tälle kylälle, oliko joo, sähköä? Joo, joo. Katsotaan, että rohkenetaanko me tota siltaa pitkin mennä sinne. Niin, voi olla vähän liuka. Mutta jos Hytönen menee eka. Mä voin mennä. Joo, mutta katsotaan tää puoli eka. Ollaan joskus pari vuotta sitten täällä käytykin. Mutta ei ollut kumppareita mukana, niin ei silloin käyty tuolla sisällä. Komeat säät sattu meille. Tuntuu, että nuo hyttysetkin on jo heräillyt. Joo. Minkähänlainen ränni tässä on ollut tonne, kun toi vesi on johdettu? Joo. Ei oo toi hirveästi enää mitään jäljellä. Ei oo. Onko se ollut ihan semmonen puuränni? Pientä kikkailua se vaatii ei, vaan. Emme tee pitkä puro. Ei joo. Jaha, sisällä ollaan. Joo. Mieti, jos toi pato antais periksi tossa, niin... Joo. Tässä voisi jalat kastuu hyvin pian. Voi olla joo. Kyllä mä luulen, että tässä tulisi jonkun verran vettä. Aika monen kuopua. Oo. Hyvin näkyy toi virtaus joo, tuolla. Joo. Vähän niinku pelottavaa. No joo. Tonne sitä lottia näyttää suhtivaa. Juu. Siltä näkee aika hyvin ton koneisto. Joo. Kävit sä täällä kattoo jo? En käynyt vielä. Okei. Jäin kattelee maisemia. Oi, tää on vähän palannut jossain vaiheessa. Oho, katos vaan. Tai, mites tää nyt oikein on, kun ei noin kaikki oo hiiltyneitä. Vai onko käynyt pikku vandaali? Onpas erikoinen. Oh. Vai onko vähän joku... Vai onko se sähköjohto päässyt ylikuumenen? Niin. En tiedä. Hyvä kontrasti on kyllä. On. On täälläkin näköjään koneisto vielä tallossa. No. Onkohan toi auki? Ei ole.
vitsi, kun ei tiedä, että kui uskaltaa astua tässä. No joo. No mitä se muuta se kaveri kertoi tossa, että oliks tässä ollut huonekalutehdas? Huonekalutehdas on ollut vielä tästä niinku onnekkain jatkona ja se on palannut sitten jossain vaiheessa. Joo. Se on kuulemma ollut aika iso. Mut en kyllä muista, että mihin asti tää oli toiminnassa, tää myynti. Joo. Niin ehkä vielä tietoa löydetään. Ehkäpä. Se ei niinku, ei tähän päästä sinne taakke kiertää, kun tosta puuttuu lattia tuolta. Kuinkahan lähelle tos uskaltais käydä? Ai joo. Kun eiks ne koneet ollut tuolla takaa? Ne on siellä takakulmassa, joo. Hyvä kohina on. Mitäs se yläkerta näyttää? Tää näyttää hyvälle ja tää pääsee ihmisille. Noni. Joo. Toimisto. Ahaa, pikku toimistokoppi. Niin on. Ne on näillä raiteilla kuljetettu tänne. Joo. Myllyyn sitten. Joo. Materiaali. Oi oi, pikkasen jojottaa tuossa. Joo. Ihan pakko kokeilla tota reivaa. Niin ja kato, että mikä toi tarra tuolla, tai leima, mutta me varovasti se vähän jojottaa. Jiin, Nelivaara, Turku. Ai joo. Ei kyllä. Se on jumissa. Ai se on pönnä. Mitä? Ei niin tota alapuolella. Niin. Puuttuu nyt. Mä lähden hipsuttaa jo sinne sillalle päin. Joo. Tuu perässä.
mä pitkästä aikaa otin tuon kopterinkin mukaan, niin sai tähän videoon vähän lisää siitä, että on ilmakuvaakin näyttää. Nyt me täytyy ottaa sitä hytöstä, että hytönen menee ekalle. Niin, tässä kerroin vaan, että täytyy sinua odottaa. Niin. Lupasit mennä ensimmäisenä. Joo, kyllä mä tästä tulee. Kiinnostavaa, että se mikä se kiveä on siinä keskellä? Ui! Aikamoinen kuoho! On! Johan tästä näkee, vai meinaatko? Ei varmaan paljon äänet kuulu videolle. On. Mä luulen, että tähän tulee video lopetettu. Täytyy myös pari kuvaa saada itsekin tästä. Mut hieno paikka. Ihan makeet kesämoisin paikkoja tässä varrella. Ei kai siinä mitään.
päästiin ylitte. Toivottavasti päästään takaisin. Niin. Otetaan parit potot ja jatketaan matkaa. Se on moro. Moro.